Joo, me olimme saaneet siis Rafael Hakkarainen ja neiti Polvinen ja allekirjoittanut. Olimme ministeri Tannerilta, joka silloin oli ulkoministerinä, saaneet määräyksen olla tässä paikassa määrättynä kellon määränä 6 päivänä. Ja matkan päämääränä oli Moskova. Olin saanut myöskin tehtäväkseni kerätä karttamateriaalia, joka tällä kertaa käsitti Viipurin aluetta ja Laatokan luoteisrantaa niin, että pahat oli aavistukset jo silloin. Tiesittekö, että matka oli Moskova? Kyllä, se oli sanottu, että tästä tulee rauhan neuvottelut. Ja mihin menitte täällä? Joo, täällä me odotimme sitten muita autoja. Tuli 2 valtioneuvoston autoa. Me emme tietäneet, ketkä oli siinä autossa. Ja meille oli varattu sitten 3. vaunu. Ja ajoimme täältä Turkuun. Ja kun tulimme Turkuun, niin mentiin lentokentälle. Silloin me huomasimme, että muissa vaunussa oli Ryti, Valdiin, Paasikivi ja Voijonmaa. Siirrymme sitten hyvin pian lentokoneeseen. Tietysti siellä lentoasemalla herätti aika paljon huomiota, kun yleisö näki meidät. Ja sitten menimme lentokoneeseen ja se oli vielä pimennetty. Silloin oli sota oli käynnissä vielä. Ja lensimme sitten Tukholmaan. Ja se oli kyllä unohtamaton näkö silloin, kun me yhtäkkiä näemme kaikki ne valot Tukholmasta, kun me olimme tottuneet pimeyteen Suomessa. Ja Tukholmassa me sitten olimme siellä yötä ja sitten seuraavana päivänä lennettiin Riian kautta Moskovaan. Se lentomatka meni nyt sitten suunnitelmien mukaan. Tosin Riian lentokentällä, niin siellä oli niitä sanomalehtimiehiä ja ne olivat, vaikka me emme lähteneet ulos koneesta, niin ne oli tunnistaneet Paasikiveä. Ja silloin lähti tietysti huut liikkeelle, että nyt suomalaisia on menossa Moskovaan. Seuraavana aamuna alkoi sitten neuvottelut Kremlissä. Neuvottelukuntien ensimmäinen kokous oli maaliskuun 8. päivänä kello 19 Kremlissä Molotovin työhuoneessa. Minä pyydän lausua tervetulleeksi Moskovaan Suomen neuvottelukunnalle. Toivottavasti teistä on pidetty hyvää huolta. Kyllä. Heti ensimmäiseksi sitten haluankin saada selville neuvostohallituksen puolesta sen, että hyväksyykö Suomen hallitus ne rauhan ehdot, jotka teille on toimitettu Ruotsin lähettilään välityksellä. Tunnemme ehdot ja olemme saaneet ne Tukholman kautta toimitettuna. Minulla on tässä lausunto, jossa todetaan, että Suomen hallitus katsoo voivansa pitää Neuvostoliiton ehdotusta neuvottelujen lähtökohtana ja hyväksyä sen periaatteessa. Me pyrimme vilpittömästi rauhaan sekä luomaan maittemme välille hyvät suhteet, joiden vallitessa ja suojassa myös vilkas tavaranvaihto ja maataloudellinen kanssakäyminen molemmin puolin huomattavasti ja jatkuvasti kehittyisi ja kukoistaisi. Emme kuitenkaan voi olla lausumatta, että tämän mielestämme meille arvokkaan pyrkimyksen kannalta meille ilmoitetut rauhan ehdot ovat kovin ankarat. Historia on aina antanut suurimman tunnustuksen niille valtiomiehille, jotka ovat osanneet käyttää valtaansa ja mahtiasemaansa kaukonäköisesti ja kohtuullisesti, mikä on ollut omansa nopeasti lääkitsemään ehkä isketyt haavat ja aikaansaamaan kansojen onneksi kestävän olotilan, jonka lujana perustana on ollut kaikkien tunnustama oikeudenmukaisuus. Väkivaltarauhat ovat sitä vastoin usein olleet aiheena jatkuvaan epävarmuuteen, häiriöihin ja onnettomuuksiin. Neuvostoliiton
ei tietenkään missään oloissa tarvinnut pelätä hyökkäystä Suomen taholta. Mutta me ymmärsimme, että Neuvostoliitto maailmanpolitiikkaan tehokkaasti osaa ottavana suurvaltana tämän asemansa ja oman turvallisuutensa vuoksi katsoi välttämättömäksi ottaa huomioon ja toteuttaa eräitä sotilaallisia tarkoituksia. Me puolestamme ymmärrämme varsin hyvin, että koska suuri Neuvostoliitto on ja aina tulee olemaan Suomen naapuri, ovat hyvät suhteet maittemme välillä päämäärä, minkä saavuttamiseen meidän oli kaikin voimin pyrittävä. Ajatuksemme mukaan on myös Neuvostoliiton etujen mukaista, että sillä on tällä puolella naapuri, joka voi olla tyytyväinen oloonsa ja on hyvissä sekä poliittisissa että taloudellisissa suhteissa sen kanssa. Mutta Suomelle Neuvostoliiton puolelta esitetyt rauhanehdot ovat meidän mielestämme liian ankarat. Ja tulisivat Suomen kansan sydämeen jättämään syvän haavan, samalla kun ne mitä suurimmassa määrin haitallisesti koskisivat Suomen taloudellisiin oloihin. Emme voi käsittää, että ne kaikissa suhteissa olisivat välttämättömät Neuvostoliiton sotilaallisten tarpeiden tyydyttämiseksi. Siksi toivomme ja edellytämme, että Neuvostoliiton puolelta suosiollisesti ja tasapuolisesti otettaisiin huomioon ne näkökohdat, jotka tulimme esittämään. On koitettava hyvän tahdon ja sovinnollisuuden ilmakehässä löytää sellainen ratkaisu, joka kohtuullisesti täyttäisi Neuvostoliiton sotilaalliset tarpeet, mutta samalla olisi omiaan viemään tulokseen, joka Suomen kansan ja valtakunnan elinehtojen kannalta olisi tyydyttävä ja loisi edellytykset pysyväisten hyvien suhteiden aikaansaamiselle Suomen ja Neuvostoliiton välille, jättämättä tarpeettomasti meidän kansamme mieleen syvää katkeruutta. Sanon ensimmäiseksi, että Neuvostoliitto ei halua sotaa. Me olemme viime syksynä neuvotelleet viikkokausia suomalaisten kanssa. Minä toivoin, että Suomen hallitus olisi ymmärtänyt esittämiemme ehtojen olevan tarpeellisia Neuvostoliiton ja Leningradin puolustamiseksi. Me olimme kärsivällisiä teidän kanssanne ja koetimme päästä sopimukseen. Mutta neuvotteluista ei tullut mitään. Tämä on merkki Suomen vihamielisyydestä Neuvostoliittoa vastaan. Ja vihamielisyys oli suurempi kuin olimme luulleetkaan. Suomi ryhtyi sotilaallisiin valmisteluihin ja alkoi yksissä tuumin muiden maiden kanssa luovuttaa alueensa hyökkäykseen Neuvostoliittoa vastaan. Nyt on Leningradin turvallisuuskysymys tullut vielä tärkeämmäksi. Karjalan kannaksella eivät enää riitä entiset ehdotukset. Myös Murmanin rautatien ja Murmanskin sataman turvallisuus on kysymyksessä. Neuvostoliitto vaatii, että Suomi hyväksyy kokonaisuudessaan meidän ehtomme tai sota jatkuu. Meidän luottamuksemme on tullut petetyksi. Suomi on tahtonut antaa alueensa muille maille hyökkäyslaudaksi. Se on ollut myös mukana suunnittelemassa Leningradin valloittamista. Taloudellisista kysymyksistä voimme puhua erikseen. Luettelen vielä Neuvostoliiton vaatimukset. Ne ovat ensimmäiseksi Hankoniemi ynnä Lappohjan satama sekä ympärillä olevat saaret. Toiseksi koko alue eteläpuolella linjaa, joka alkaa Virolahden kirkon ja Paation välistä kulkien suuntaan Vainikkala, Nuijanmaa, Enso, Koitsanlahti, Uukuniemi, Wärtsilä, Korpiselkä, Lahnajärvi. Suurin piirtein Pietari suuren raja. Kolmanneksi, Murmannin rautatien läheisyyden vuoksi itäosa Sallaa sekä Kuusamo. Sekä neljänneksi, Kalastajasaarennon molemmat niemet. Muu osa Petsamoa palautetaan.
Meidän on myös saatava kauttakulkuoikeus Neuvostoliiton rajalta Kemijärvelle ja sieltä edelleen Tornioon ja Ruotsiin. Tätä varten Suomen on rakennettava rautatie Sallasta Kemijärvelle. Nämä ovat ehtomme, kuten jo tiedättekin, ainakin suurimman osan. Muuhun emme tahdo sekaantua. Emme Suomen sisä, emmekä ulkopolitiikkaa. Minun on torjuttava jyrkästi kaikki ne syytökset, joita te esititte Suomessa Neuvostoliittoa kohtaan muka esiintyneestä vihamielisyydestä. Sekä syytökset, että Suomi olisi ollut mukana muiden valtioiden kanssa suunnittelemassa Leningradin valloittamista. Minun on myös jyrkästi torjuttava väite, että jotkin ulkomaat olisivat olleet sotaa aiheuttamassa ja vaikuttaneet puolustuslaitokseemme. Kaikki linnoitukset on rakennettu omalla työvoimalla ja omilla varoilla. Ulkomainen apu supistuu 2 vahvistettuun ruotsalaiseen pataljoonaan. Meidän käsityksemme Neuvostoliiton ehdoista olivat hiukan toisenlaiset. Emme käsittäneet, että kaikki ne seudut, jotka mainitsitte, olisivat kuuluneet rauhanneuvottelujen ehtoihin. Minä itse annoin henkilökohtaisesti ehdotukset Ruotsin lähettiläälle herra Assarssonille, sanoen suurin piirtein Pietari Suuren linja. Ehdottamanne raja on keinotekoinen. Ja leikkaa toisistaan alueita, jotka taloudellisesti ja sivistyksellisesti kuuluvat yhteen. On turha luoda sellaisia vaikeuksia. Esitetyt vaatimukset eivät myöskään ole tarpeellisia Neuvostoliiton ja Leningradin puolustamiseksi. Emmekö voisi rajoittua keskustelemaan Leningradin turvallisuudesta? Me aliarvioimme Suomen vihamielisyyden. Osoittautui, että Suomi toisten valtioiden aseena oli vaarallisempi kuin olimme odottaneet. Sen on sota näyttänyt. Times on kirjoittanut. Nyt on tullut hetki hyökkäykseen Neuvostoliittoa vastaan. Se on hävyttömän avoimesti sanottu. Te olette tuon politiikan aseena. Ranskalainen Le Temps-lehti kirjoitti samalla tavalla. Olkoonpa, että englantilaiset ja ranskalaiset piirit haluavat käyttää meitä omiin tarkoituksiinsa. Niitä me emme tunne, emmekä niistä välitä. Me haluamme vain hoitaa omat asiamme. Te ette halunneet viime syksynä 39 päästä yhteisymmärrykseen meidän kanssamme. Se ei ollut teidän omaa politiikkanne, vaan muiden vaikutusta. Tällä hetkellä on sota Englannin, Ranskan ja Saksan välillä. Voi olla, että on suunnitelmia Neuvostoliittoa vastaan, mutta meillä ei ole mitään tekemistä niiden kanssa. Jo joulukuun 1. päivänä ehdotimme neuvotteluja selkkauksen selvittämiseksi. Emme halua tulla vedetyksi mukaan suurvaltain riitaan. Te tarjositte monta kertaa neuvotteluja, mutta ei olisi ollut tarpeen antaa asiaan kehittyä sotaan. Sodalla on oma logiikkansa. Me olemme sopineet Baltian maiden kanssa, mutta emme teidän kanssanne. Saattaa olla, että politiikkanne oli itsenäistä. Joka tapauksessa se oli samaa kuin johtavien englantilaisten ja ranskalaisten lehtien julkisesti suosittelema politiikka. Olemme olleet sodassa Neuvostoliiton kanssa. Mikäli Englanti ja Ranska haluavat, voivat ne, kuten te sanotte, hyvinkin ajatella olevan niille edullista, että sota leviää. Ja te joudutte vedetyksi mukaan siihen. Mutta se ei ole meidän vikamme. Olemme koittaneet pysyä sodan ulkopuolella koko ajan. Me emme ole vastuussa suurvaltain politiikasta. Koko länsivaltojen politiikka perustuu Suomen sodan jatkumiseen. Se, että Suomen itärajalla alkoi taistelu, Neuvostoliitto oli siihen sidottu. Se merkitsi sitä, että Pohjois-Euroopan suurpoliittinen voimatasapaino horjui. Se merkitsi sitä, että Saksan kiinnostus lisääntyi.
mutta länsivaltojen kannalta se merkitsi sitä, että tarjoutui mitä erinomaisin tilaisuus ajaa omia etuja. Tarjoamalla Suomelle apua, tarjoamalla joukkojen lähettämistä Ruotsin ja Norjan kautta, tarjoutui länsivalloille mahdollisuus saada joukkonsa näihin maihin, miehittää malmikentät, estää Saksan sotateollisuudelle tärkeän rautamalmin vienti Saksaan, no Ruotsista. Me haluamme ainoastaan rauhaa. Rajalinnoitukset on rakennettu yksinomaan puolustustarkoituksessa. Tulisimme taistelemaan jokaista muutakin valtiota vastaan, joka hyökkäisi Suomen kimppuun, riippumatta siitä, olisiko kysymyksessä Saksa, Englanti vai Ranska. Viime syksyisten neuvottelujen kuluessa ilmoitimme monta kertaa, että Suomi samoin kuin Ruotsikin noudattaa ehdotonta puolueettomuutta suurvaltain välisessä ristiriidassa. Ja että jos joku valtio meidän alueemme kautta yrittäisi hyökätä Neuvostoliittoa vastaan, tulisimme taistelemaan myöskin teidän hyväksemme. Me haluamme pysyä syrjässä suurvaltain selkkauksesta, tehdä työtä ja kehittää kulttuuriamme. En halua palata edellisiin neuvotteluihin. Tanner suhtautui niihin kielteisesti. Kun sota on alkanut, sitä ei voida helposti pysäyttää, sillä sodalla on oma logiikkansa. Tanner antoi asioiden kehittyä sotaan ja puhui sitten uusista ehdotuksista. Meillä ei ollut etukäteen tietoja siitä, mihin Suomen hallitus olisi ollut valmis suostumaan. Menettelymme perustui teistä saamaamme kokemukseen. Haluan selvän vastauksen. Hyväksyttekö rauhan ehdot? Erehdytte väittäessänne, ettei Tanner olisi halunnut sopimusta kanssanne. On otettava huomioon, että meillä on demokraattinen järjestelmä, joka edellyttää, että asioiden käsittelyyn varataan riittävästi aikaa. Joka kerta, kun viime syksyn kuluessa palasimme Moskovaan, teimme uusia myönnytyksiä. Jos olisimme voineet tulla vielä kerran, olisimme olleet valmiit ratkaiseviin myönnytyksiin. Sodan puhjettua emme voineet tehdä mitään ehdotuksia teille, sillä ette tunnustaneet Suomen hallitusta. Ettekä halunneet olla sen kanssa tekemisissä. Toiseksi kiinnitän huomiota siihen, ettei meillä lehdistöä johdeta, eikä sitä käytetä hyväksi ulkomailta käsin. Me tahdomme rauhaa. Olisi hulluutta ja itsemurhaa haluta sotaa suurvaltaa vastaan. Tämä selkkaus johtuu traagillisesta väärinkäsityksestä. Voitteko nyt antaa selvän vastauksen vaatimuksiimme? Olisimme voineet antaa vastauksen, jos vaatimuksenne olisivat olleet samat kuin ne, jotka aikaisemmin esitettiin. Mutta nyt on otettu esille aivan uusia kysymyksiä. Otaksumme ehdotuksenne tarkoittavan rajan siirtämistä Sortavalaan saakka sekä Kannaksen luovuttamista Viipuriin asti. Hangosta voisimme antaa vastauksen. Tahtoisimme todistaa, että Viipuri on paljon tärkeämpi meille taloudellisesti kuin teille strategisesti. Minä olen ilmoittanut Aleksandra Kollontaille ja ministeri Assarsonille kaikki ehdot. Ehkä on kuitenkin suotavaa, että saamme tutustua tarkemmin ehtojen uuteen muotoon. Sen jälkeen voimme sitten antaa vastauksemme. Seuraavana päivänä. Maaliskuun 9. olimme huolestuneena jännittyneessä työssä niin Moskovassa kuin Helsingissäkin. Länsivaltojen puolelta tehtiin entistä selvempiä ja kiinteämpiä suunnitelmia avustuksesta. Luvattiin 57 000 miestä, joista 15 000 olisi perillä 3 viikon kuluttua. Helsingissä syntyi ajatus lähettää heti avunpyyntö länsivalloille siinä toivossa, että se saisi Neuvostoliiton lieventämään vaatimuksia.
Tällaista kaksoispeliä vastaan esitettiin suuria epäilyksiä, koska se arvatenkin johtaisi neuvottelujen katkeamiseen. Ja meille jokainen minuutti oli kohtalokas. Saimme sähkeen Helsingistä. Aika rientää. Koettakaa pian saada suunta näkyviin. Vastasimme, että koetamme nopeasti päästä selvyyteen siitä, mihin Neuvostoliitto on suostuvainen. Ja että elleivät ehdot tyydytä, ja jos sotilas- ja siviilirintaman katsotaan kestävän pitemmän sodan, voidaan neuvottelut lopettaa ja siirtyä toisenlaiselle linjalle. Tutkimme koko päivän Neuvostoliiton ehtoja ja valmistimme kirjallisen vastauksen. Valtuuskuntien toinen kokous pidettiin 10. päivänä maaliskuuta kello 14. Olemme laatineet muistion sen esityksen pohjalta, jonka saimme viime kokouksessa. Ministeri Paasikivi esittää sen. Suomen hallitus katsoo mahdolliseksi pitää lähtökohtana ja periaatteessa hyväksyä Neuvostoliiton hallituksen helmikuun 23. päivänä ilmoittamat ehdot. Harkittuamme edellisessä kokouksessa annetun kartan sekä suullisten tietojen nojalla Neuvostoliiton vaatimuksia, pyydämme huomauttaa, että ensiksi meille 23.2. ilmoitetuissa ehdoissa puhuttiin... Kyllä me tiesimme, että oli äärimmäisen vaikeaa saada mitään myönnytyksiä, mutta lähdettiin siitä, että sellaisista taloudellisista kysymyksistä ehkä nyt voisi saada hieman parannuksia. Mutta se oli nyt kerta kaikkea lyöty kiinni se heidän vaatimuksensa, eikä siinä ollut tinkimistä. Ja sävi vaan muuttui kovemmaksi sitten Neuvostoliiton taholta, jos ruvettiin puhumaan vielä neuvottelujen pitkittämisestä. Ja sanottiin suoraan, että kyllähän me voitamme tämän sodan, että ellette tee nyt sopimusta, niin silloin käy paljon huonommin. Me haluamme rauhaa. Me tahdomme pysyä Euroopan sodan ulkopuolella. Ja juuri sen tähden pyrimme saamaan Suomen ja Neuvostoliiton välisen sodan loppuvan. Sen tähden olemme vaikka tänään valmiit allekirjoittamaan rauhansopimuksen meille ilmoitetuilla perusteilla. Olemme valmiit luovuttamaan Hangon aluetta niin laajalti kuin Neuvostoliitto syksyllä 1939 on vaatinut. Olemme myös valmiit luovuttamaan Kannaksen ynnä Viipurin kaupungin. Itse Viipurin kaupungilla ei kuitenkaan ole Neuvostoliitolle sotilaallista merkitystä. Mutta Suomelle Viipurilla on suunnaton historiallinen, sivistyksellinen ja taloudellinen arvo. Siksi esitämme, että Viipuri jäisi pois luovutettavasta alueesta. Laatokan pohjoispuolella esittäisimme myös hiukan rajan kulkua toisin kuin antamassanne kartassa on merkitty. Lukemanne muistio ei ollut totuudenmukainen. Hankoon nähden Neuvostoliitto ei enää hyväksy vuoden 1939 syksyllä tehtyä ehdotusta. Nyt ovat vaatimukset suuremmat. Sekä ministeri Assarssonille että rouva Kollontaille on ilmoitettu, ettei nyt enää rauhanneuvotteluissa hyväksytä viime syksyn ehtoja. En myöskään voi hyväksyä muistiona toista kohtaa. Pietari suuren raja koski uuden rajan koko suuntaa, eikä vain sen itäistä osaa. Kolmanteen kohtaan sanon, että Murmannin radan suojeleminen vaatii rajan siirtämistä Kuolajärvelle. Ellette hyväksy ehtojamme, neuvottelut eivät voi jatkua. Vaatimuksemme on ehdottomasti hyväksyttävä tällä hetkellä. Neuvostoliitto ei pelkää, vaikka Suomi liittyisi maailmansotaan.
Muistuttaisin myös siitä, että meillä on sopimus Suomen kansanhallituksen kanssa. Jos neuvottelut pitkittyvät teidän kanssanne muutaman päivän, asia joutuu toiselle kannalle. Meillä ei ole mitään vaatimuksia poliittisessa suhteessa. Meidän intressimme koskevat ainoastaan Leningradin ja Murmanin rautatien suojelemista. Mitään korvausta Neuvostoliitto ei Suomelle nyt suorita. Ei yksityisille henkilöillekään, eikä mitään muutakaan, mistä viime syksynä puhuttiin. Suomen valtion asia on järjestää tämä asia kansalaistensa kanssa, sillä nyt määrää sodan laki. Pietari Suuri maksoi Uudenkaupungin rauhassa 1721 suuren korvauksen Ruotsille. Kirjoittakaa Pietari Suurelle. Jos hän käskee, maksamme korvauksen. Mutta kuten sanoin, neuvottelut katkaistaan, ellette hyväksy vaatimuksiamme. Olemme sähköttäneet hallituksellemme viime kokouksessa saamamme uudet ehdot. Emme ole vielä saaneet vastausta. Annamme lopullisen vastauksen saatuamme tiedon hallitukseltamme. Kokouksen jälkeen saapui sähkö Helsingistä hallitukselta. Kun vaikea jatkaa sotaa edes luvatun avun turvin ja kun yhteys hidas, valtuutamme teidät täydellä vallalla päättämään asian, jos olette yksimieliset. Aselepo myös heti saatava. Teillä on valtuus myös hyväksyä uudet ehdot, ellei muutosta saada. Hallituksen kokouksessa maaliskuun 11. päivänä Niukkanen ja Hannula ilmoittivat kuitenkin vielä, että parempi taistella kuin tehdä rauhan Neuvostoliiton ehdoilla. Tilanne maaliskuun 11. päivänä oli Karjalan kannaksella erittäin huolestuttava. Sitä kuvastaa hyvin Karjalan armeijan komentajan ylipäällikön antama lausunto 9. päivä maaliskuuta, jossa hän toteaa, että enemmät sotatoimet eivät voi johtaa mihinkään muuhun kuin tilanteen jatkuvaan huononomiseen ja uusiin alueen luovutuksiin. Onkin totta, että suomalaiset pitivät kiinni maastosta kynsin hampain, vaikka siihen ei teoriassa ollut enää mahdollisuuksia. Ampumatarvikkeita oli vähän. Pataljoonien vahvuus oli noin 250 miestä. Riveistä poistui viikossa yli 10 000 miestä. Poliittinen johto pelasi hasardia, johon oli mahdollisuuksia enää vain muutamia päiviä. Valtuuskuntien kolmas kokous pidettiin 11. maaliskuuta kello 18. Ilmoitamme, että hyväksymme Neuvostoliiton Hankoa koskevan kohdan edellyttäen, että tehdään vuokrasopimus ja että vuokra vastaa käypiä hintoja sekä että vuokraehdot ovat asianmukaiset. Mitä tulee Pietari Suuren rajaan, olemme valmiit suurin piirtein hyväksymään Neuvostoliiton ehdotukset. Toivomme, ettei raja, joka on vedetty sotilaallisia näkökohtia silmällä pitäen, tulee kulkemaan siten, että se tarpeettomasti aiheuttaisi meille taloudellisia vaikeuksia, erottamalla alueet toisistaan, jotka elimellisesti kuuluvat yhteen. Tämän johdosta halusimme esittää eräitä muutoksia. Neuvostoliiton ehdottama raja jakaisi Enson teollisuusalueen kahtia siten, että esimerkiksi tehtaan työväen asunnot joutuvat Neuvostoliiton puolelle. Edelleen Jääski teollisuuksineen ja tiheine asutuksineen joutuisi teidän ehdotuksenne mukaan Neuvostoliiton puolelle. Samoin
eräät Vuoksenlaakson teollisuudelle tärkeät raaka-ainealueet. Nämä alueet ovat sotilaallisesti merkityksettömiä teille, mutta meille ne sen sijaan ovat taloudellisesti hyvin tärkeät. Me toivomme, että voitte luopua näistä alueista. Emme halua lisätä vaatimuksiamme, mutta emme myöskään vähennä niitä. Emme voi vetää rajaa lähemmäksi rautatietä. Eikö rajaa voisi tässä kohden muuttaa? Pietari suuren linja ei kulkenut aivan suoraan. Pietari suuren linja poikkesi milloin sinne, milloin tänne. Me olemme yrittäneet seurata sitä niin tarkoin kuin mahdollista. Jos suostuisimme antamaan teille jostakin kohden enemmän kuin ehdotuksenne edellyttää, voisitteko silloin luopua jostakin meille tärkeästä alueesta? Mitä haluaisitte vaihtaa? Täällä. Enson ja Jääsken kohdalla. Epäilen, että me vois suostua vaatimuksiinne, mutta harkitsemme asiaa. Minkä tähden nämä alueet ovat teille niin tärkeät? Ne ovat tärkeitä teollisuusalueita. Jääski on sitä paitsi tiheä asutuskeskus, jonka erottaminen teollisuusalueista tuottaisi suurta haittaa. Ehdotuksenne mukaan raja tulisi jakamaan Saimaan kanavan kahtia. Sille ei voi mitään. Entä Jääski? Pelkäättekö, että linnoitamme sen? Rakentakaa linnoituksia niin paljon kuin haluatte. Siinä suhteessa emme pyydä mitään. Mutta 10-12 kilometriä rautatiestä on aivan liian lyhyt etäisyys. Mitä muuta haluatte? Tahtoisimme Saimaan kanavan korridorina sekä lastaus- ja varastopaikan Uuraasta. Että saisitte riidan aiheen. Teillähän on Kotkan satama. Itä-Suomen puutavara ynnä muut kuljetukset tulevat suureksi osaksi vesiteitse. Ja Saimaan kanava kuuluu elimellisesti tähän kuljetussysteemiin sen viimeisenä osana. Ellei olisi ollut sota, ei meillä olisi tämmöisiä ikäviä kysymyksiä. Kokemukset korridoreista ovat varsin huonot. Ne muodostuvat alituisiksi riitakysymyksiksi. Tahtoisimme kanavan lisäksi molemmilta puolilta kapean ranta-alueen kanavan vartiointia varten. Olisimme valmiit rakennuttamaan tarpeelliset sillat kanavan yli. Nykyään pienet taloudelliset kysymykset joutuvat toiselle sijalle turvallisuuskysymysten rinnalla. Meille nämä kysymykset eivät ole pieniä. Suhteellisesti pieniä. Jos haluatte, löydätte muita teitä. Kuljetukset voivat tapahtua Kotkan kautta. Miten se käytännössä kävisi päinsä? En tunne tätä asiaa tarkemmin, mutta olen varma siitä, että itse löydätte ratkaisun tähän kysymykseen. Voisimmeko vuokrata lastaus- ja varastopaikan Uuraasta? Mahdotonta. Siitä syntyisi vain uusia riitoja. Viipurista tulee sotasatama. Siksi emme halua suomalaisia aluksia Viipurin lahdelle. Harkitsemme muita ehdotuksianne. Tuntuu kuitenkin mahdottomalta suostua ehdotukseen rajan vetämiseen ehdottamalla tavalla Jääsken ja Enson kohdalla. Jos hyväksyisimme ehdotuksenne, se tulisi merkitsemään, että raja kulkisi 8 kilometrin päässä rautatiestä, mikä on aivan liian lyhyt matka. Sotilasviranomaiset pitävät 25 kilometriä minimietäisyytenä turvallisuuden kannalta. Olemme kuitenkin suostuneet siihen, että raja tulisi kulkemaan 16 kilometrin päässä rautatiestä. Onko teillä vielä muita kysymyksiä? Rajan siirtäminen Sallan kohdalla. Ehdotuksemme mukaan etäisyys rajalta Muurmannin radalle tulisi olemaan 110 kilometriä. Teidän ehdotuksenne rajan siirtämisestä tälle kohdalle on aivan uusi. Eikä sitä ole meille etukäteen ilmoitettu. Ette edes sodan aikana ole sitä miehittäneet. Osittain Märkäjärvelle saakka se on miehitetty. Me vedämme siitä paitsi pois joukkomme Petsamosta. Pietari suuren raja kulki muuten näin. Suomen alue pohjoisessa oli pienempi. Se ei ole Pietari suuren raja, vaan näyttämänä rajaviiva vahvistettiin Stolbovan rauhassa. Nyt on kysymys Muurmannin rautatien turvallisuudesta. Olemme nähneet, kuinka joukkone ovat yrittäneet häiritä liikennettä siellä.
Mikään muu suurvalta ei meidän asemassamme suostuisi näin kohtuullisiin ehdotuksiin kuin me. Ei Englanti, ei Ranska, ei Saksa, eivätkä Yhdysvallat. Meitä kiinnostaa Murmannin rautatien turvallisuus. Meillä on vain yksi jäätön satama, Murmansk. Ja teillä toinen, Petsamo. Meidän täytyy huolehtia siitä, että pääsy valtamerelle rautateitse on turvattu. Mikään muu suurvalta ei suostuisi vetämään joukkojaan pois miehittämästään jäättömästä satamasta. On mahdotonta suostua ehdotuksenne. Annamme arvoa sille, että poistatte joukkonne Petsamosta. Meidän alueemme siellä on muutenkin pieni. Mutta jos välttämättömästi tarvitsette tuon alueen, ettekö voisi antaa korvausta muualta? Ennen sotaa korvaus olisi tullut kysymykseen, mutta ei enää. Nämä vaatimukset eivät kuuluneet alkuperäisiin ehtoihinne. Helmikuun 23. päivänä emme erikseen maininneet tätä vaatimusta. Sanoimme, että voimme palauttaa Suomelle muutamia joukkojemme miehittämiä alueita. Emme tarkemmin määritelleet, mitkä nuo alueet olivat. Emme sanoneet kaikki miehitetyt alueet. Käsitän, mutta nämä alueethan ovat meidän hallussa. Haluatteko, että ensin otamme haltuumme kysymyksessä olevat alueet ja vasta sitten neuvottelemme niistä? Vaaditte myös alueita, joita ette ole valloittaneet, esimerkiksi Sortavalan. Pyytämänne alueet eivät merkitse teille mitään, mutta meille ne ovat tärkeät. Suostumisenne vastaehdotukseemme tekisi hyvän vaikutuksen Suomessa. Ymmärrämme Murmannin radan turvallisuusnäkökohdat ja suurvallan intressit. Mutta teidän pitäisi myös ymmärtää, että pientenkin kansojen täytyy saada elää. Me haluamme elää vain rauhassa ja hoitaa omat asiat. Eilen sanoitte, että voisitte yhtyä suursotaan. Jokainen ottaa sotaan jouduttuaan apua sieltä, mistä sitä on saatavissa. Murmannin rautatien turvallisuus tekee meille mahdottomaksi vähentää vaatimuksiamme. Käsitämme turvallisuusnäkökohdat, mutta 110 kilometrin etäisyys radalta olisi täysin riittävä. Meidän on vaikea palata täältä, ellette missään kohdassa anna perää. Mikä muu suurvalta tahansa vaatisi meidän asemassamme sotakorvausta. Taikka koko Suomen. Jos jatkamme sotaa, ei ole epäilystä siitä, että voitamme. Ymmärrämme, että Neuvostoliiton tarpeet on otettava huomioon. Mutta jos ne voidaan tyydyttää ilman, että aiheutetaan vahinkoa Suomelle, voidaan myös odottaa sellaista myöntyväisyyttä Neuvostoliiton taholta. Neuvostoliittohan on aina julistanut pitävänsä itsemääräämisoikeutta pääperiaatteena. Olemme esittäneet minimivaatimuksemme. Pienemmät kysymykset tullaan käsittelemään suurten turvallisuuskysymysten valossa. Tahtoisimme mahdollisimman nopeasti päästä selvyyteen asiasta. Kun nyt olemme päässeet yhteisymmärrykseen tärkeimmissä kysymyksissä, ei ole enää syytä jatkaa sotaa. Ensiksi on sopimus saatava valmiiksi. Vasta sitten voidaan vihollisuudet lopettaa. Muuten neuvottelut voivat helposti joutua umpikujaan. On parempi tehdä ensin sopimus valmiiksi. Vasta sitten lopettaa vihollisuudet. Kun nyt olemme päässeet yhteisymmärrykseen, haluan neuvostohallituksen puolesta ilmaista kiitollisuuden Ruotsin hallitukselle sen myötävaikutuksesta rauhan palauttamiseen molempien maiden välille. Käsityksemme mukaan rauha voidaan nyt pian palauttaa.
Ruotsin välitystoiminnan yhteydessä on tosin sattunut eräitä valitettavia väärinkäsityksiä, joihin emme kuitenkaan halua kiinnittää liian suurta huomiota. Koska sopimus nyt on melkein valmis, olemme mekin valmiit lausumaan tunnustuksen Ruotsin hallitukselle sen välityksestä. Tässähän oli jo maaliskuussa ja suhteettoman suuret joukot oli kiinni Suomen rintamilla. Sitten oli se vaara, että liittolaiset nousisivat maihin. Norjaan ei suinkaan Suomen auttamiseksi, mutta päämääränään Kiruna ja Malmikentät Ruotsissa. Ja silloin oli hyvin lähellä se vaara, että Saksa olisi ryhtynyt sotilaallisiin toimenpiteisiin Ruotsia vastaan. Ja koko tämä kehitys olisi ollut Neuvostoliiton kannalta siksi epäedullinen, että ne päättivät, että parempi nyt lopettaa. Ja silloin mieliala oli hyvin katkera Neuvostoliiton taholta. Kun sitä vastoin syksyllä nyt yritettiin kovasti nyt päästä johonkin sopimuksiin. Sen sijaan nyt oli vaan kylmä totuus teille, niin otetaan koko maa. Valtuuskuntien neljäs kokous pidettiin Kremlissä 12. maaliskuuta kello 17. Neuvostoliiton hallitus ei ole suostunut ehdotuksiinne, eikä vaatimuksiinne siis voida tehdä mitään sellaisia muutoksia, jotka sisältäisivät myönnytyksiä Suomelle. Neuvottelut ovat kestäneet kauan. Ei ole hyvä ottaa esille uusia kysymyksiä, eikä tehdä uusia ehdotuksia. Ehdotan, että tarpeettoman verenvuodatuksen välttämiseksi välirauha solmittaisiin viipymättä jo ennen rauhansopimuksen ratifiointia. Mielestäni ei ole syytä rauhanneuvottelujen alettua enää jatkaa vihollisuuksia ja verenvuodatusta. Sekä rauhansopimus että välirauha astuvat voimaan samanaikaisesti. Emme tee välirauhaa ennen rauhansopimusta. Mikä on oleva nyt tehtävän sopimuksen ja Tarton rauhansopimuksen välinen suhde? Jäävätkö Tarton rauhansopimuksen määräykset voimaan, ellei niitä nyt kumota tai muuteta? Eivät jää voimaan, sillä uusi sopimus korvaa Tarton rauhansopimuksen, joka sodan johdosta on lakannut olemasta voimassa. Kiitos. Asioiden käsittely lykättiin vielä kerran samana iltana pidettävään kokoukseen. Suomen valtuuskunta lähetti seuraavan sähkeen. Ei mitään myönnytyksiä. Kirjoitamme sopimuksen alle tänä iltana. Sopimus asiallisesti voimaan ja sotatoimet luultavasti lakkaavat 13.3.1940 kello 12. Paikka ratifioiminen vasta myöhemmin. Valtuuskuntien viides ja viimeinen kokous pidettiin kello 22. Pääministeri ilmoitti, että huomenna ei varokaa kukaan hallituksen jäsen ei saa mennä kävelemään kadulla, vaan pitää ajaa autolla. Hän pelättiin, että meitä tapetaan. Pelättiin Suomen kansan reaktioita? Jaa, helsinkiläisten reaktioita. Sellaiseksi. Että hallitus oli suostunut niin raskaaseen rauhaan. Niin uskottiin. Minä en tiedä, mistä ne tiedot tulivat. Mutta minä itse kävelin oikeusministeriön kansliaan, joka silloin ei ollut, oli siellä Esplanadilla, ja kyllä kansliapäällys, kansliahenkilökunta ja kaikki, mitkä minä
tapasin sillä matkalla ja sinä päivänä, niin sanoi, että kyllä se on kamalaa, että näin käy, mutta eihän ole mitään muuta. Kyllä me ymmärrämme, että tämä oli ajankohtaisesti. Me luulimme siis, tai hallituksessa oli sellainen käsitys, että Suomen kansa nousee kapina, mutta ei se nousu. Minä haluaisin lausua muutamia sanoja sen johdosta, että Neuvostoliiton taholta on neuvottelujen aikana väitetty Suomen olevan suurvaltain vaikutuksen alainen. Ja niiden voivan käyttää Suomea hyväkseen suunnitellessaan hyökkäystä Neuvostoliittoa vastaan. Tämän johdosta minun on todettava, että nämä väitteet eivät pidä paikkaansa. Kuten tunnettua, olisi Suomella ollut mahdollisuus saada eräiltä suurvalloilta sotilaallista apua, mutta emme ole halunneet käyttää tuota mahdollisuutta. Ehkä Suomessa ei ole suunniteltu tai tehty suoranaista sopimusta suurvaltain kanssa. Mutta Suomen hallituksen politiikka on ollut siinä määrin samanlaista ja kulkenut niin tarkoin samaan suuntaan kuin eräiden suurvaltain politiikka, että Suomi on ollut aivan samalla linjalla kuin nuo suurvallat. Emme puolestamme tahdo Suomelta mitään. Emme sen metsiä, emmekä maita, emmekä väestöä. Mutta meidän täytyy suojata Leningradia, Murmanin rautatietä ja ainoaa valtamerisatamaamme Murmanskia. Nyt tehtävä rauhansopimus ei ole huono. Se on päinvastoin. Molempien sopimuspuolten etujen mukainen, ellei Suomi takerru suurvaltain liittoon. Neuvostoliitto ei pelkää Suomea, mutta suurvallat voivat käyttää Suomea hyökkäysalueena Neuvostoliittoa vastaan. Olen vakuuttunut siitä, että nyt tehtävä sopimus on molempien maiden oikeiden etujen mukainen. Ja luulen, että sen nojalla molempien valtakuntien välit muodostuvat tulevaisuudessa täysin ystävällisiksi. Ja että tämä vakaumukseni ei ole haave, vaan aikanaan toteutuva. Emme halua sekaantua muiden valtioiden asioihin. Ja luulen puolestani, että menettelymme parhaiten vastaa myös naapuriemme sekä suurten ja pienten, mutta erikoisesti juuri pienten etuja. Annamme erittäin suuren arvon sille, mitä puheenjohtaja herra Molotov lausui siitä, millaisiksi hän tulevaisuudessa ajattelee maittemme välien muodostua. Ja mehän olimme saaneet sitten valtuudet allekirjoittaa ja siinä nyt ei ollut mitään enää tekemistä. Paasikivihän sen jälkeen sanoi, että ei pilkkuakaan muutettu Neuvostoliiton ehdotuksesta. Ja niin se valitettavasti nyt oli. Ja siinä allekirjoittiin sellaisena kuin se oli. Ja synkällä mielellä tietysti, mutta jokainen ymmärsi, että tämä oli ainoa vaihtoehto. Että sodan jatkaminen oli mahdotonta. Miksi se kirjoitettiin kello 2 yöllä? No tietysti meilläkin oli se suuri intressi, että kirjoitetaan mahdollisimman pian, koska jokainen päivä siellä, mehän emme saaneet aselepoaikaa, vaan taistelut jatkuivat koko neuvottelun aikana, se oli kamala. Tilanne maaliskuun 13. päivänä oli erittäin huono. Rintamat olivat tosin kiinteät ja murtumatta, mutta suomalaiset joukot olivat lopen väsyneitä ja loppuun kuluneita. Sodan jatkamiseen olisi tuskin ollut mahdollisuuksia. Kelirikko oli saattanut pelastaa tilanteen jonnekin Kymijoelle, mutta Suomi olisi muodostunut taistelutantereeksi ja loppu olisi ollut sen mukainen. Arvoisat kuulijat, ennen kuin siirryn varsinaiseen puheeseen, pyydän antaa uutisluontoisena tiedonannon Moskovassa käytyjen rauhanneuvottelujen tuloksesta. Se tulee olemaan lähtökohtana puheelleni. Uutinen kuuluu seuraavasti.
tiistaina kuluvan maaliskuun 12. päivänä kello 17 pidettiin Moskovassa Suomen ja Neuvostoliiton edustajien välinen kokous, jossa rauhan sopimuksen teksti esitettiin Suomen valtuutetuille. Sopimuksen allekirjoittaminen tapahtui tämän kuun 13. päivän vastaisena yönä. Mutta minkälainen rauha? Tämän jälkeen joutuu maamme jatkamaan elämäänsä silvottuna. Sen vanhat rajat on siirretty. Elintärkeitä alueita joudutaan luovuttamaan. Muun muassa tärkeitä teollisuus- ja maanviljelysalueita. Luovutetuilla alueilla asunut väestö joutuu hakemaan itselleen uusia asuinsijoja. Vastaiset puolustusmahdollisuudet heikkenevät. Kuitenkin on rauha hallituksen mielestä parempi kuin epävarman sodan jatkaminen. Rauhan palattua siirrytään säännöllisempään elämään, sikäli kun paraillaan käytävä suursota sen sallii. Kannettavaksemme asetetaan tällöin runsaasti uusia ja suuria velvollisuuksia. On ryhdyttävä parantamaan...